Nyt tehdään pikkujouluiksi pikanttipyöreä piirakka. Tässä meillä on valmis tämmöinen pyöreä piirakkataikina. Tämä on nyt suolaiseen leivontaan sopiva, eli vähän tämmöinen suolainen, pikkusuolainen tehdään pikkujouluihin. Ja tämähän ei tarvi ollenkaan rasvaa, eli tänne vaan painellaan vuoan pohjalle tämä taikina kätevästi. Ei mitään kaulimia eikä muukien rasvauksia. Mä oon tässä valmiiksi keittänyt jo 2 bataattia, eli niitä keittää semmoinen 1,5 tuntia kypsiksi. Ja sitten kuorineen on keitetty ja kuorittu. Ja nyt sitten vaan survotaan nämä bataatit. Muutama painallus, niin näistä tulee helpolla survosta. Ja sitten maustetaan tätä bataattisosetta, laita sinne yrttisuolaa. Näihin käy tämmöiset mineraalipohjaiset yrttisuolet vallan mainiosti, semmoisen teelusikan verran tuli tätä yrttisuolaa. Sitten teelusikallinen rosepippuria. Tää on jo valmiiksi tämmöistä hienonnettua, mutta jos ne on kokonaisia, niin niitä voi vähän murskata. Muutama valkosipulin kynsi tai vielä kätevämmin on olemassa valmista valkosipulimurskaa. Tätä voi käyttää semmoisen teelusikallisen 1,5 vastaan noin 4 valkosipulin kynttä. Ja sitten tänne laittaa rakunaa, mulla on tästä tuoreesta yrtistä, miksei myöskin ihan mausteena. Ja tätä hienonnetaan tänne. Saksilla käy yrttien hienontaminen kätevästi. Tää on aika makea tää pataatti. Niin, sitruunanmehu. Ruokalusikan verran. Noin. Tätä pehmentää tämmönen hyvin kevyt crème fraîche. Tuo semmoisen pehmeyden tähän täytteeseen. Eli se tänne bataattien joukkoon. Jos ei halua, niin tämän voi kyllä jättää poiskin ja käyttää hiukan enemmän bataattia. Pari kananmunaa, joka tekee ton piirakan rakenteen. Ja näin tää täyte vaan sitten sekoitetaan. Paistettuja punasipulirenkaita. Eli nää tuo ihan kauniin ulkonäön, kun ne asetellaan tähän pintaan. Tietysti sipulista, jos ei kauheasti tykkää, niin sen voi tonne piirakan sisäänkin kätkeä. Eli antaa joka tapauksessa hyvän maun, mutta näin saadaan ihan tosi kauniisti nämä renkaat tähän. Näin, nyt laitetaan tähän fetajuustoa. Ja tää on tämmöistä hyvin kevyt feta tai fetatyyppistä juustoa. Ihan tässä on 2% vaan rasvaa, mutta semmoinen vähän rasvainen juusto käy tähän, koska mehevä maku tulee tuolta bataatista joka tapauksessa tähän, niin täytteen ei suinkaan tarvitse olla sitten rasvainen enää tässä päällä. Tähän tulee vielä pinjasiemeniä, jotka antaa mukavaa makua. Tämä paistetaan 200-asteisessa uunissa ja semmoinen 1,5 tuntia. Ja siellä uunin alaosassa, jotta ehtii tuo pohjakin kypsyä.